Let us wrestle, little man! I'm gonna carve you a new cake hole! Moi! Mä oon Chicken! Mörjentes, mä olen Miguel Pukki ja tervetuloa Team Fortress 2 pariin. No saatana kusipää. Ei kun sä oot se kusipää. No perkele joo, elikkä tämmönen jännä haaste, että tää on 1v1. Minä vastaan Chicken ja taunttitapot on ainoat, jotka lasketaan, elikkä justi sen nämä. Joten näin meidän pitää yrittää saada montako, Lassi sanotaanko 10, kun meitä on täällä vaan 2 kuitenkin. Joo. 10 pointkia. Ootas, mä laitan vielä tän viralliseksi. Kato, kun sä saatana headshotit mut sillä välin, kun mä oon täällä repussa. Noin. No niin, ja eiköhän lähde käyntiin. Joo. Mä odotan, että sä syöt ensin. Mä en halua olla velkuri. Sä löit mua! Kyllä, mä yritin saada sut nauraa. Hullu. Ei hitto! Ei! Oi! Tää on vaikee tälle kahdestaan. Ei hitto! First blood! Jee! Se on just, että jos toinen lyö ohi, niin toinen kuolee. Tän... Melko lailla. No, jos täällä olisi enemmän porukkaa, niin taas vielä vaikeampaa. Joo, jotenkin mä ajattelin, että mennään vähän täydemmälle servulle, mutta... Sillä olisi, että olisi vähän vaikeampi keskittyä sille vaan toiseen. Ai tuosta. Ei hitto! Kaksi nolla. Ja Pirkille mun pitää parantaa minun tapani. Vede se ei voi tauttaa ihan tyhmä. Joo, se on. Koska siellä ui, niin ei siellä voi taltata. Bravo! Mä tuun takas sinne ylös. Mä tuun sun basin kautta. Ja minun basin kautta. Juu. Ja rateapaan heittelee hän. Missä sä oot? Jaa, enpä tiedä itsekään. No, no enkä mä sinne jotenkin löydä. Mä tuun Ai kun niin, mä oon sun bississä, mä tuun sitä kautta. Ah, onks se hullu? Vähän hullu olin ehkä. Hei! Vittu se kääntyi! Huijasit! Saatana mä yritin herrasi niksti! Ah! Yes! Ei tässä myös laittaa nauraan. Tämä on minun jam. Olette varmaan, olette sen videon nähnyt, minkä mä Justusin kanssa tein, niin oli tarkoitus tosiaan saada hevillä noita tanttitappeja, mutta se vähän jäi, koska se turbiineservu oli niin täynnä. Turbiin on muutenkin semmoinen suljettu mappi, sillä ei ole hirveästi liikkumatilaa silleen sivuttain, niin. Tai semmoisia salapaikkoja, niin. Missä sä nyt oot? Missä sä oot? Mä oon midi. Ai jaa, mitä katsoa sinne mukaan midit? Kyllähän. Ja ei ylitse pumpa, vaan alitse. Ultimen! Ai! Ota siitä lihaa. Ah! Hitto, se olisi ollut kritti! Ei! Mitä? Yes! Mitä? Tuli ihan kohdalla. Yeah. Perkele. Hattu! Jos tää ei ole sujua, niin onneksi klassinvaihto ei oo kielletty. Jep. Hei, mitä? Toi ei oo sujua. Ai! No, mitä? Laita kritti jäädä, mutta ei silti ollut kritti. Ai! No. Näin toi. Hullu! Thank you! Tänne! Älä tapa! No mene sinne viemäni sitten. Niin meinkin. Myy, jostain kuuluvan lehmän muninta. Toi oli kritti Jarate, what? Joo. Jarate voi saada random kritsit. Mitä se teki? Ei mitään. Ei näköjään.
Twitter Escribe. Okei. En tiiä. Tää on espanjalainen serveri. Luultavasti Chicken löys vaan jonkun ihme random paskaservun. Piti ladata 1 000 000 tiedostoa. Aiemmin miten? Ja miten vitun kautta sä sinne menit? Sun talon kautta. No saatana, mä käppäsin koko ajan tuolla portta kun yläpäässä, että se oli tullut. Minä uiskentelin täältä sitten. Tää on haunnut, kun täältä vedestä ei pääse pois muuta kuin kiertoteit. Obla, obla. Jaha, joku muukin tuli servulle. Ei se haittaa! Ei! Mitä? Sä olit liian kaukana. Jee! Mitä mä hyppäsin? Sä lensit hienosti. Jee! No mulla on apurihevi. Come on. Where is he? Where is he? Come on! Sä just liikahdit! Please! Sä hyppästin eteen! Ai! Please. No perkinen hevi. Mä olisin saanut ton toisaalta. No tää hevin tantti on niin tarkka, että se pitää mennä just oikeeseen kohtaan. Miks mun ruudus näkyy tommonen hita... Hetkinen. Mä häirittiin tonne niin perkele. Yes. Sä käytit hyväkses sitä, että mä keskityn tohon näytöön, tohon heijastukseen, joka tossa tuli. Tottakai. Nys. No tätä käytetään Holiday Punch, että on, että vihollinen on keskittynyt jonkin muuhun sitten vaan. Big Steam. Älä huijo siinä! Mitä? Jee! Sä nousit ilmaan äsken. Joo, tossa pystyy hyppimään. Humiliation. Aika vaihtaa plääniä. Eli klassi. Kyllä. Aha! Kyllä. Piss! What? Mitä tossa just tapahtuu? Jaa. Sä löit ohi ja mä kuolin. Kyllä. Tämä reg on jännä. The soldier is a spy. Thanks. Not this time! Nyt ei toiminut. Ei, koska mä tulin siihen sivulle. Se toisin sanoen ottaa sen siinä kohtaa, kun se lähtee takaspäin. Eli jos mä seison sun edessä silloin, kun se lähtee taaksepäin, se... Toi... Mitä? Mä näen sun logon tästä on... Logon, mut mä en näe sua. Tässä näkyy tää sun... Mitä sä olit näkymätön? Mitä? No miten säkin oot nyt näkymätön? Miten hittoa täällä tapahtuu? Mä osuin suohon, mut sä et stunaanut, mutta... Mitä tää? Mitä? Mitä hittoa tää tapahtuu? Taas mä osuin suhun, sä et osunut muhun, mut mä kuolin. Joo, mä voin selittää. Toi Huntsmanin tappotantin niin kauan kuin on vaan studissa, mutta ei mene sitä takaisin, niin sen pystyy... Jos toinen Huntsman sniper vetää suhun sen saman, niin sitä pystyy vetää loopina loputtomiin. Miten? Näpyttää tanttinappeita. What? Tuu tänne. Missä sä nyt meikkän? Ja tuolla. Miks se mulla toi? Sun pitää tulla... hitto mä tipun veteen. Se vetää takaspäin, se mulla ainakin aina.
Joo, mutta ootas. Humiliations. Sörselsön. Kyllä. Menas, mä tulen tänne sillalle. Noniin, ota Huntsman. Tuu tähän mun, ihan mun eteen. Ei sitten kun, sitten ala näpyttää tauttinäppäintä. Joo, tää pystyy teoriassa menemään loputtomiin, paitsi jos kääntyy. Elikkä se on, tilanne on nyt 6-4, koska tota ei lasketa. No miten vaan? Koska me testattiin tuota. Sä näytit sen. Ei perkele! No tos ei oo mitään järkeä! Come on! Joo, toi Huntsmanin taatti on vähän bugin. Please! Mitä? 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 Oho. What happened? Mulla on joku ihme mega käsi mun käden. Mitä? Näetkö sä sen? Missä sä oot? Mä tuun sinne sillalle. Okei. Okay. Näetkö sä mun kädest on? Ai juu, kato joo, mulla kävi toi sama bugi eilen. Mä en tiedä mistä johtuu valpikuksu spain kädet tai jotain. Mitä? I'm sapping you. Et sä säpätä minua. Hadouken! Otin ehkä paskimman mahdollisen tähän hommaan. Kyllä, spailla on peli hitaita, Antti. Ja sit se, että se ei riitä, että sä lyöt, vaan sun pitää... Niin, 3 kirjoittaa. Niin. Osu. Plups. Tää onkin hyvä paikka pyrolle, tää vesiallas. Joo. Paitsi jos on neonannihileittori, se kritti, jos on märkä. Märkä. Hei, sait märkä. Tämä on oikea suunta. Mua häiritti, että tässä, just tossa tässä keskellä ruutua menee tommonen. Ai! Tääkin oli aika huono valinta kyllä. Toikin on helvetin pitkä. Joo, no ja vähän kaikki paitsi toi sniperin heavy ja pyron on kaikki aika silleen pitki. Oho, väärän. Se oli tossa. Otetaanpas tämä herrasmies. Some help here. Ja kaikkein isoin osuma-alueen tolla. Sinne sinkin. Ei hitto, ei kerkeä, perkele! Vittu! Yes! 7-7, Joo, toi engineeringit on tärkeä aika pitki. On tääkin, kaikkien on aika pitki. Joo, meillä oli suunnilleen sama pituus, ettei tosta tullu mitään. Mitä? Se oli kritti, what? Näätä, no kai nyt medikille on meille kritti aina. No nyt se on se 8-8 tai se 7-7, no nyt se voi olla 8-8, kun sä sait sen yhden. Eikä sen niin väli jos. Mutta on ainakin tasan toi. Ui se! Olin Demon Man. Kavin sä nyt muutut näkymättömäksi. Konga! Mitä tää tapahtuu? Jaa. Ei, mä en voi tehdä mitään! Hullu ei! Ei mitä! Mä en... Hito konga! Sekeli... Lilkki. I just strangle you with me medic! Mene pois! Mitä se on se toi solttuu?
I have sword. Ei! Liiku! Hullu väistö! Hullu juke! Mä en voi tulla tuon. Mä joudun tänne puolelle. Tiki napina! Jee! Jee! Oho, yksi elää! Tittiri! Yksin enää. Mitä sä touhuat siellä oikein? Hyppä vetiin, miltä näyttää? Tuo laga? Kumpi ne on? Sä oot toi. Kyllä. Toi. Ei saatana, mä oon tää kulta. Se krittas. Joo, kun mulla on minikriitit aina, koska mulla on tää iton eskippeä. Toin ehkä nössöön silti tähän hommaan, koska jos sä tantaat ohi, niin sä kuolet itten. Niin just näin. Käy just näin. Give it the program. Toi on periaatteessa kaikkein open, koska jos sä heität ohi, tai tolleen, jos mä lyön ohi, niin sä kuolet, tapat itses kumminkin, niin mä en voi tappaa sua sillä aikaa. Jee, mä oon pyromas! Tuo pitää Rocket Jumperilla toi. Joo. Dyn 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 dyn. Dyn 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 dyn. Ah, tämä on erittäin kaunis pyromas. Mikä? Pyrolandissa Tuufort. Sä muutuit näkymättömäks taas! Joo, se on joku tää servun ominaisuus. Aina kun taunttii, niin muuttuu näkymättömäks. Joo. Tai ei aina, mut... Ai sulla on... Pyrolla on 2 taunttia. Niin kolme itseasiassa, se on Hadouken, niin sitten on toi... Scorchot ja... Tää, mikä tää on, tää Rimblower. Joo. Ei ammu sateenkaaria! Pelin paras asia. Missä on chicken? Pitää vaihtaa aset. Koska miksei? Niin, miksikäs ei? Koska tälle ei pysty taunttiin. Tää ei suostu vaihtaa sitä asetta. Noniin, vaihtoa. Voi paska. Riitti! Yes! Mä voitin! Kyllä sinä voit. Joo, kun Hevillä on toi kaikkein pisin kantama, sillä on sun saatana helvetin pitkällä. Oh, I am Wiener. Olet champion. Oota, missä menet? Sekin herkut siinä. Olen Midless. Noin, ja tähän vielä yksi päätös. Kaku! Voitit pelin. Toi no. Olkaa hyvä! Mä voitin senkin sit vielä. Kyllä. Jee! Se oli tämmönen haaste tällä kertaa, Chicken on Wieneri. Eli minä haastan seuraavan henkilön. Kyllä. Nimeltä mainitsemattoman, eli Justuksen. Ei, mä tiedän. No, katselemme kuitenkin silloin taas jännästi kivasti 2 viikon kuluttua mahdollisesti jännästi kivasti, joten minä olin Miguel. Ja minä olin Chicken. Ja näemme taas. Hei!